Moi, mä olen helikopteri ja nyt mä haluan oppia lentämään. Nyt on saanut tällaiset propellit ja asetettu mun pääni ja nyt se alkaa. Mä tunnen sen mun pitää keksiä jotain muuta. Nyt. Moi! Mun välineet vähän pajani, sillä mä aion lentää. Mä aion lentää avaruuteen. Tää on nyt mun avaruusraketti. Ja nyt tässä on niinku tällainen pelastusliini sen takia. Sillä saat, jos mä niinku jään leijumaan sinne avaruuteen, niin sitten tää ehkä kannattelee mua siellä jotenkin. Ja sen lisäksi tässä on tulokkaperässä sen takia, että jos sulle sattuu siellä jotain, tää on niinku toivois olla pieni tälleen happinaamarikin. Koska täähän on näitä rakseja, että sit antaa jotain happea tai jotain. No, ja sen lisäksi tässä on lamput sen takia, että mä sit varmasti näen siellä avaruudessa, kun on pimeetä. Tässä avaruusraketissa on pieni lamppu. Ja nyt, let's go! Mennään avaruuteen! Minä menen avaruuteen! Oi ei! Tämä ei liinettäkään minua avaruuteen! Melkein! Minä onnistuin melkein! Minä nyt aion onnistua. Minä aion lentää! Ei onnistunut. Ei se tietenkään onnistu. Olen tähdelle, kun on pilvinen sää. Minä aion tehdä kälypyörän. Tämä on loistava idea. Ehkä avaruusolajat huomaavat minut. Ei mennyt putkeen. Onko minulla kasvanut jotain? Onko minulla kasvanut häntä? Ehkä avaruusolajat ottaisi minun yhteyttä. Tämä on mahtavaa.